Intohimo moottoripyöriin lähti yhdistelmänä siitä, että mulla on valtavan kiinnostunut mieli kaikkiin laitteisiin. Nuorempana olin kuuluisa siitä, että jokaisen radion sisällekin oli kotona katsottu ja tutkittu, miten se toimii. Tällainen niin kuin ratkaisuhakuinen mieli, joka haluaa löytää, kuinka se toimii ja voisiko tämän tehdä ja kukahan tämän on mahtanut ratkaista. Sieltä tulee yksi osa tähän tarinaan, miksi siinä kävi näin. Ensimmäisellä mopolla ja moottoripyörällä tuli ajettua silloin, kun ei ollut vielä sallittua ja modifioitua niitä monella tavalla ja testattua niitä rajoja, että hetkinen, että voiko tällaisen valmistaa itse ja entä jos sitä muuttaa, niin säilyykö se ehjänä ja tästä niin kuin rajojen hakua, että mitä ihminen voi tehdä ja sen löytämistä, että hei, että kaikki mikä nyt on, on edellinen sukupolvi pienemmillä tiedoilla tehnyt. Me voidaan tehdä mitä vaan ja tulee tällaista ymmärrystä siitä, että itse asiassa yritykset ja yksilöt voi ratkaista aina vaan kompleksisempia asioita ja tehdä sen nopeammin. Ja sieltä sitten moottoripyörät ja autot on ollut tosi paljon mulla sellainen intohimo, josko muutakin on tullut tehtyä, mutta laitteet, millä voi kulkea tai mitkä on tällaisia itsestään liikkuvia eli polttoaineella tai muulla käyviä, niin on ollut tosi lähellä sydäntä ja siinä on ollut jotain mielenkiintoista tekemistä sitten työajalla ja vapaa-ajalla. Ja itse asiassa yksi pieni pala tähän tarinaan tulee sieltä, että kun on ollut tällaisia harrasteajoneuvoja, jotka on ollut one-off-tyyppisiä, modifioidaan, kustomoidaan ja juuri kun sen on saanut valmiiksi ymmärtää, että hei nyt osaisin tehdä näitä 100 samanlaista lisää ja intohimo ajaa tekemään erilaisen ja sieltä kyti jonkunlainen lisäboosti tähän, että nykyään kun valmistamme moottoripyöriä, niin nyt siellä on se monistuskone, että kun on hyvä tehty, niin niitä saa tehdä rajattomasti lisää ja se mikä on hyvä, niin sitä voi monistaa sadoille ja tuhansille ja kymmenille tuhansille asiakkaille. Sieltä tulee osa tästä. Sitten tulee toinen osa, joka liittyy tähän yritykseen, mikä tekee moottoripyöriä. 2018-2019 idea sähköisestä moottoripyörästä oli oikeastaan aika epäajankohtainen. Silloin törmättiin perusteisiin, eihän näitä voi edes ladata missään, vaikka jokaisessa talossa on sähköä, mistä se onnistuu. Maailma on muuttunut sen jälkeen. Silloin oltiin tosi pioneereja ja täytyi luottaa megatrendiin. Ollaan menossa siihen, että kaupungissa halutaan parempaa hengitysilmaa, varsinkin suurkaupungissa. Ollaan menossa siihen, että kukaan ei halua pöriseviä tai ääntä tekeviä laitteita kaupungissa. Melu nostaa stressiä ja se johtaa huonoihin asioihin. Ja sitten on poliittisiakin vaikuttimia, niihin me ei voida vaikuttaa, mutta pelkästään tämä ajatus siitä, että kaupungit tulee olemaan siistimpiä hengitysilmaltaan ja näin edespäin, niin se tiedettiin, että okei, tässä voi mennä 2 vuotta tai 20 vuotta, mutta me aiotaan tuo aalto katsoa, että kun se on harjalla tai menossa ylöspäin, niin sinne me mennään. Ja 18-19 tehtiin konseptia, jossa todettiin, että tällainen erilainen nerokas voimansiirto vähillä osilla voi toimia. Sitten alettiin löytää, että missä se itse business on ja kehittää tuotetta. Ja nyt sitten 22 vuonna oli tämä tuote, mitä me valmistetaan, tyyppi hyväksytty. Ja sitten siitä on lähdetty tekemään uusia kerroksia, miten jaellaan ja miten kehitetään tehdasta ylöspäin. Pohjallisuutta on vaikea selittää. Se ei välttämättä ole geeneissä, se voi olla niissäkin, jotka on tullut Pohjanmaalle ja imennyt sen. Ehkä se on itsevarmuutta tai hyväksyvyyttä sellaiseen kokeilevaan kulttuuriin, että hei, ehkä toi idea voi kantaa. Voidaan tehdä tollainen yritys. Täällä on todella huippua tukea niin, että ei pidetä outona, jos pitää firmaa tai yritystä. Ei ole outo juttu, että jos haaveilee yrittäjyydestä, ympäristö tukee monessa tarinassa suku on jopa auttanut tai tuttavat on jopa auttanut tai ympäristö, niin kuin yhteiskunta täällä Seinäjoella, kaupunki
pitää todella tärkeänä, että meillä ei jää yksin yrittäjä. Että se on niin kuin iso asia. Meillä, meidän tarinassa, siinä oli niin kuin todella pitkiä tarinoita, jossa oli niin kuin nähty sitä, että hei, yrittämällä voi jopa onnistua. Siellä voi olla kaikenlaisia tarinoita ja sitten vaikka yrittäisi viidesti ja sitten kuudes kerta onnistuu, niin se on ihan ok, koska ei ole tällaista niin syvää häpeää siitä, että entä jos viisi firmaa menee, miten menee, mutta kuudes onnistuu. Ja tämä on tällaista, niin kuin, onko se sitten sallivuutta vai rohkaisua vai mitä se on, niin se on yhdistelmä sellaisia asioita, joissa täällä on todella hyvä ympäristö tehdä sitä, että hei, että noi hurjat tuolla tekee jotain. Ja mitä se voi käytännössä olla? Meillä oli tosi salliva ympäristö niin kuin ihmisille, että hei, noi hurjat tekee vaikka mitä. Meillä oli myöskin yrityksiä ympärillä, jotka oli suorastaan tukevia. Että hei, meidän prototyypin osia, kun tehtiin ympäri täällä tienoita, niin siellä oli sellaista, että hei, me voidaan tehdä teille. Meillä oli myöskin läheinen oppilaitos, sieltä tuli muutama tosi hyvä nuori insinööri hommiin, ne tuli ensin harjoitteluun, sitten ne tuli töihin. Siinä oli niin kuin koulun kanssa tosi hyvä yhteistyö. Koulun tiloissa käytiin jopa tekemässä jotain, kun meillä ei ollut jotain laitteita. Se oli ihan niin kuin tosi huippua juttua, että vaikka me tietyllä lailla ollaan tehty se, niin tässä on ollut monta, menestyksellä on monta isää. On niin kuin todella paljon sellaista, että hei, me itse asiassa autettiin sitä. Jos joku on tehnyt jotain muuta, niin ei haittaa, mutta meillä on tosi monta, jotka on ollut meitä auttamassa siinä, että hei, mä voin olla taklaamatta tai mä voin jopa auttaa teitä, että täällä on jotain hyvää, mitä voi tehdä. Siitä tietenkin mun tarinassa on sitä, että oli jopa edellinen sukupolvi tehnyt hyviä palveluksia ja mä sain niitä takaisin. Ja sen takia tässä niin kuin paikallisuudessa, että me täällä aloitettiin, oli tosi paljon helpotusta. Siinä oli tosi paljon helpotusta, että meitäkin haluttiin epäitsekkäästi viedä eteenpäin. Se on niin kuin sitä ympäristöä. Sitten meillä on erikseen vielä se, että miten mainitsin, että tämä paikallinen henkinen perimä siitä, että on oikein kokeilla jotain. Ja se ei ole Suomessakaan monissa paikoissa sama. Täällä on niin, että inspiroi ajatus siitä, että jos joku teki jotain ja saavutti jotain, niin minäkin voisin tehdä noin ja saavuttaa. Mitä se sitten on? Onko se urheilu vai hieno koira tai sitten vaikka menestyvä yritys, niin meillä on inspiraatioksi se, että jollain on söpö kissa, mäkin haluan tollasen, tai jollain on menestyvä yritys, mäkin haluan tollasen. Kun sitten jossain suunnissa Suomea se on niin, että ahaa, tolla on tollanen, mä käyn tekemään jotain niin kuin sellaista, että mä en seuraa sitä, enkä halua samaa, vaan mä jopa päinvastoin yritän tehdä jotain, että sillä ei olisi sitä. Ja se on niin kuin jossain määrin aina olemassa, mutta meillä on tosi sallivaa ja kannustavaa, miten mä oon nähnyt Pohjanmaa. Ja se on se, missä niin kun mä näen, että yrittäjät on paljon sellaisia, että siellä on niin kun keskimääräistä enemmän tukevaa ja tällaista, että hei, mä voin tehdä sulle tämän asian, mitä sä teetät, niin että sun firma pärjää. Ja siellä on todella paljon tällaisia yksilöitä ja yrityksiä, mistä me ollaan saatu hyvää tsemppiä. Ja se on niin kuin välillä ollut vain rohkaisua ja välillä se on ollut jopa jotain rahanarvoista. Ja joskus se on ollut kertomista siitä, että älä tota tee, siellä käy huonosti tai tällaista. Ja niiden yhdistelmänä sitten tuli tällainen aikamoinen tarina siitä, että oltiin aluksi, ei kukaan tiedä missä, ja löydettiin jotain. Sitten huomattiin, että ahaa, me oltiin tuossa aivan väärässä ja tässä me ollaan ehkä oikeassa. Päästiin eteenpäin. Puoli vuosikymmentä sellaista, että business oli vain mielessä, että miten tämä muuttuu bisnekseksi siihen, että päästiin ensimmäistä kertaa tekemään liikevaihtoa. Ja siinä kyllä oli, siitä oli paljon kerrottavaa, mutta lyhyesti tämä, mitä tähän kerrotaan, on se, että
on ollut suotuisaa ympäristöä, on se sitten ympäristö fyysistä tai tällaista henkistä ympäristöä, että on ollut paljon niitä, jotka on ollut epäitsekkäästi haluamassa hyvää, ja se on tämän niin kuin hyvän yrittämisen ympäristön ydin mun mielestä. Alun perin yritys lähti Seinäjoella kehittämään aikaista prototyyppiä. Meillä oli Seinäjoelta olevat henkilöt, Seinäjoella oleva toimisto. Meillä oli Turussa pientä tuotekehityspajaa. Tämä Seinäjoelta kotoisin oleva joukko on vieläkin vetämässä tätä nykyään globaalia yritystä. Se erityinen asia, mitä siinä Seinäjoella olemisessa oli, oli tällainen ehkä ei välttämättä tunne voittamattomuudesta, mutta siitä kaikkivoipaisuudesta, että me kyetään siihen, mihin muut ei ole kyennyt. Ja se tietenkin voi olla välillä erittäin väärässä oloa ja joskus se on oikeassa oloa ja joskus se on suorastaan virheellistä ja ehkä sellainen niin kuin näkökyky siitä, että me uskalletaan mennä ja tehdä sitä, uskalletaan olla väärässä, jos ajatellaan vaikka jotain asiaa, mikä osuu lopuksi oikeaan, vaikka ohjusta, niin se on melkein koko ajan menossa väärään suuntaan ja se koko ajan kääntää oikeaan suuntaan. Ja siitä tulee tällainen, että hei, oltiin aluksi jossain, mutta päädytään oikeaan asiaan ja se on niin kuin tällainen jatkuva iteraatio ja sellainen, että kehdataan katsoa itseään, että hetken, että ei ihan ollut oikea suunta, mutta meillä ei haittaa, että me käännetään koko ajan, mennään parempaan. Välillä jopa suuria muutoksia yritykset kokee, että hetkinen, että täytyy vaihtaa paljon jotain asiaa. Verken yhteys Seinäjokeen on merkityksellinen ja syvällä oleva siitä huolimatta, että nykyään ollaan globaali yritys ja meillä on toimistoja lähinnä muissa maissa. Tämä meidän näkemys siitä, että miten me hyödytetään nykyistä, missä meillä on toimintaympäristö ja sitten tätä, mitä me voidaan sirottaa tätä hyvinvointia Pohjanmaalle. Pienenä yrityksenä aloitettiin, meillä oli paljon meihin sokeastikin luottavia ihmisiä, jotka sijoitti alkuvaiheessa firmaan. Se, mitä me tällä hetkellä voidaan tehdä, on tehdä siitä todella menestyvä yritys, jatkaa sitä, mikäli joku jossain vaiheessa myy omaisuuttaan. Mä uskon, että siitä siirroaa todella paljon hyvinvointia Pohjanmaalle ja se on näiden tällaisten isojen massojen omistavien yritysten niin kuin hyvä puoli, että siinä kun se tehdään oikein, niin vaikka se yritys tällä hetkellä myy todella paljon lämpöisempiin maihin enimmäkseen moottoripyöriä ja bisnespyöriä siellä, niin tässä on tällainen todella hyvä yhteys, missä mä uskon, että useat niistä, jotka tässä mahdollisesti voi vaurastua, tulee auttamaan lähiseutua, missä he asuu, ja niitä on todella paljon Pohjanmaalla. Tämä on yksi, missä mä näen, että tämä on niin kuin todella hyvä tällainen lanka, mikä yhdistää tämän tarinan siitä, että meillä oli tosi hieno aloittaa täällä. Ensimmäinen puoli vuosikymmentä oli siinä, että oltiin tosi seinäjokinen ja sitten siitä on päästy ottaan siivet ja lähdetty maailmalle. Tämän yrityksen tarinassa se, että meillä on hulluja pohjalaisia, jotka kehtaa vetää kaiken peliin, sytyttää firmaa, jossa on alun perin ajatus, että me ollaan Born Global. Tästä on tällainen ajatusmalli olemassa, mikä on Born Global-yritys. Se on rajoista riippumaton yritys, joka jakaa tuotetta tai palvelua sinne, missä sitä tarvitaan. Ei olla ensin Suomessa 20 vuotta ja sitten uskalleta mennä rannikolle ruotsia puhuvien pariin, vaan mennään niin kuin all in, ollaan nopeasti etenemässä, löydetään se bisnesmalli, millä tehdään kansainvälistä bisnestä ilman, että tulee tällaisia vaikeuksia tai ongelmia ja se johtuu sitten siitä, että ollaan ajateltu se oikein, niin pystytään mennä siihen kansainväliseen ja me ihan aluksi lähdettiin erityisesti sillä, että okei, moottoripyöriä Suomesta,
no okei, Suomeen myydään aika vähän moottoripyöriä suhteessa muihin maihin. Lähdettiin siitä, että okei, tämän yrityksen businessmalli ja tapa tehdä on Born Global. Me ollaan suoraan koko maapalloa tekemässä. Tietenkin alkuvaiheessa täytyy valita joku markkina-alue, mutta me ei rajoituta siihen, että hei, tämä paikallinen markkina on pieni, meidän täytyy tehdä oikein. Ja siinä uskallus ja rohkeus siihen, että tehdään se ja sitten jossain määrin niin kuin ollaan käyty katselemassa maailmaa ja ymmärretään, että okei, tämä mahtaa olla mahdollista. Eli ilman tietoa sitä ei kannata tehdä, mutta sitten kun on tietoa ja taitoa ja ymmärrystä ja sitten tarpeeksi niitä, jotka uskoo siihen samaan, että se on mahdollista, että meidän tulee tehdä niin. Ja valittiin sellainen business, missä se on oikeastaan välttämättömyys, mutta mun nähdäkseni se on yksi sellainen, mitä Pohjanmaalta uskalletaan tehdä ja melkein rohkaisin, että hei, tällaista kannattaa ajatuksia virkistää sillä, että entä jos olisi sellaisia yrityksiä, jotka ajattelee laajemmin, että hei, yritykset voi olla monikansallisia ilman, että ne on kovin byrokraattisia tai liian suuria. On olemassa tapoja, millä voi tehdä yrityksen niin, että se voi olla vaikka Seinäjoella pääkonttori ja silti ottaa tosi laajasti useista maista tai mantereista otteen ja saada tehtyä bisnestä. Ja se on tällainen, mitä me ollaan tuossa meillä nähty, että se oli tietoinen valinta. Siitä luettiin paljon myöskin tiedettä, että sitä ei tehty ihan pelkällä tuurilla, mutta kyllä meillä ihmeitä on pääosa tarinasta ja osaan meidän muidenkin ansiota. Meillä on tosi, tosi ihmeellinen tarina, missä on outoja ja hienoja sattumuksia pääosin ja sitten paljon myös tietenkin tekemistä. Mutta tämä on sellainen, missä mä niin kuin sanoisin, että suorastaan rohkaisen siihen, että think big, aim high, tehkää isosti. Silloin voi tulla isosti lunta tupaan, monesti tuleekin. Tämä on mulle kenties 10. yritys tällä hetkellä, mitä mä vedän. Joskus voi onnistua ja sitten pitää vaan vähän suojata, että jos epäonnistuu, niin ei mene kaikki pilalle. Ja tällaisella oikeastaan niin sanoisin, että tämä on todella, todella hyvä paikka lähteä ja Pohjanmaalla ajatellaan monesti isosti ja kannattaa ajatella todella paljon isommin vielä. Sieltä voi tulla mielenkiintoisia tarinoita lisääkin. Okei, seuraava steppi, niin mä kyllä aion kokeilla, onko musta suuremman yrityksen toimitusjohtajaksi. Mä aion kokeilla, voiko tehdä tästä omin pikkukätösin sellaisen firman, että mennään globaaliksi. No nyt voi sanoa, että sellaisen voi tehdä. Ja se oli sitä niin kuin, ei ollenkaan kenellekään muulle, vaan itselleen sitä, että hei, mä voin sen. Jollakin se voi olla se, että mä voin juosta sen maratonin tai musta on käyttäytymään hyvin tai mikä kenellekin on se niin kuin mun haaste. Ja mulla se haaste on siinä, että hei, voinko tehdä sellaisen yrityksen, missä olisi niin riskialtista ja monimutkaista ja kompleksista ratkaistavaa, että voisiko musta olla tuohonkin. Ja se oli se niin kuin, että mä aion kokeilla, koska tähän mä jo pystyn, niin se ei enää kiinnosta, joka on todella mielenkiintoinen, että miksi jotkut ihmiset on sellaisia, että hei, jos sä pystyt jo hyppäämään metrin yli, niin se ei enää kiinnosta, vaan täytyy nostaa rimaa. Ja sitten niitä drivereita on kenellä mitäkin. Ehkä musta ei olisi minkään muun alan firman vetäjäksi. Mua kiinnostaa toi niin kuin tekninen ala ja siellä tollainen setup, missä erityisesti ei olla muut taas vanhalla teknologiaa, jolla on jotain halvemmaksi tai tästä niin kuin, performanceja, eli niin kuin suorituskykyä paremmaksi siinä samassa vanhassa teknologiassa, vaan se, että mennään ja tehdään uutta teknologiaa, disruptoidaan joku toimiala tai teknologia ja siinä tehdään se, niin se oli sellainen niin kuin kaiken kuninkuuslaji, että jos sanotaan, että ajoneuvovalmistus on vaikein business maailmassa, että sitä harva pystyy ollenkaan tehdä ja sitä kun alkaa tehdä uudella teknologialla, uudella brändillä, yrityksellä, jolla ei ollut mitään voimavaroja takana, niin kuin näillä perinteisillä tekijöillä, niin siinä oli sellainen, voisi kokeilla tuohon heittää tikalla kymppiin ja se ei ole helppo laji, siihen kuluu puoli vuosikymmentä elämästä rattosasti, erityisesti mä oon kehittynyt ihmisenä siinä taidoissa ja tiedoissa, että miten
miten kompleksista erityisesti ihmisten ohjaaminen on tai johtaminen, että saa niinku liidattua, että ne menee sinne, mihin visio näyttää. Ja se on ollut varmaan mulle se suurin oppiretki tuossa, että tekniikan teknisiä asioita ja osin raha-asioitakin voi ratkaista, mutta ihmisten halu olla saman vision takana, se on todella, todella kova laji ja siinä ollaan jossain määrin onnistuttu hyvin, kun ollaan tässä. Yrityksen tarinassa erityisesti se, miten alkuperäinen visio ehkä jopa yhdessä yhden ihmisen ajatuksista lähti siihen, että sitä uskalletaan koetella, että hei, mulle tulee työkavereita, yhtä voimakas tahtoisia, kovia luita kuin minä, haastaa sitä, että hei, ehkä toi, missä aluksi sanottiin, että mennään tuossa asiassa tuohon suuntaan, että tehdään tämä teknologia näin, siellä on niin kuin kovat luut vastakkain, ne haastaa mua siitä, että onko tämä totta, mikä on oikein, ollaanko me menossa tuolla aikataululla, onko tämä positio vaikka hinnassa tai laadussa tai tuotteen olemuksessa oikein. Jotkut asiat on niin, että se on yleisesti, kaikki on samaa mieltä, että kannattaa tehdä vaikka hyvä tuote, niin se voi olla samanmielisyyttä. Sitten kun on olemassa vaikka hintapositio, tehdäänkö euron vai kahden tuote, voidaan olla jo toista mieltä. Alkuperäistä tai ensimmäisen yhden ja kahden vuoden visiota on vielä aika paljon haastettu. Mulla on tullut tosi paljon hyviä työkavereita, jotkut ulkopuolisia, tarkoitan, ei saa palkkaa, on vaikka hallituksessa, jotkut ihan työssä olevat ja sitten on myöskin omistajia, joilla on ollut ihan hyviä ideoita siitä, että hei, onko toi edes oikein. Me ollaan vaihdettu sitä nopeutta, millä mennään markkinoille, me ollaan vaihdettu sitä ideaa, että kuinka keskeneräisellä tuotteella kannattaa mennä ajoneuvomarkkinaan. Matkalla on viisastuttu ja ehkä sen kaikkein syvimpänä olemuksena on se, että ei ole sellainen virheellinen, voittamaton minäkuva, mikä johtaisi tällaiseen, että se mitä mä oon vaikka oivaltanut tai pinttynyt päähän, niin se olisi jotenkin oikein. Ja siinä tulee tällainen työpaikan psykologinen turvallisuus, että siivoaja uskaltaa haastaa toimitusjohtajaa, että lienet väärässä tai et, mutta mä uskallan sanoa tämän ja siitä syntyy vain keskustelu, että hei, näin me ollaan se ajateltu. Se on sellaista parasta työympäristöä, mitä voi olla, että on tällainen psykologinen turvallisuus, että voidaan kysyä, että miksi ihmeessä tehdään näin, tai varsinkin vielä sanoa, että mä oon kyllä nähnyt maailmalla mallin, että tehdään toisin, että miksi me ei tehdä näin. Ja tämä on tällaista oikeanlaista ympäristöä, mikä on kaikkien terveiden työympäristöjen niin kuin perusta, jos on terve työympäristö, niin on tällainen psykologinen turvallisuus. Yksi asia, mikä meillä on ollut niin kuin todella merkittävä alun pitäen, on sellainen käsitys siitä, että mulla on ollut visio, että hei, tätä tulee tehdä. Mulla on ollut perustieto, että nämä kamppeet pelaa ehkä näin, tai noin sen voisi kehittää. Ja sitten on ollut tällainen niin kuin oikeanlainen käsitys siitä, tai mielestäni oikeanlainen käsitys siitä, että jokainen vastaan tuleva henkilö on mua parempi jossain. Joku voi olla, luultavasti aika moni on mua parempi olemaan vaikka meillä kirjanpitäjänä. Sitten meillä on niin kuin todella paljon mua parempia designereita, ymmärtää muotoilusta. Meillä on niin kuin, jokainen on varmaan mua parempi ottaa valokuvia. Eli kaikki ne tyypit, joita me ollaan otettu, on mua parempia jossain. Se, että ne ei ole mua parempia kokonaisuuden pitämisessä tai että mulla on niin kuin keskiarvo ollut aluksi, että mä oon tarpeeksi hyvä kaikessa, että ton firman saa yhden henkilön firmasta tai viiden henkilön firmasta sinne, mitä nyt ollaan. Se on niin kuin tärkeää, että uskaltaa ottaa itseään parempia ja uskaltaa sieltä valita, että ne on niin hyviä, että se riittää pitkälle se osaaminen. Että jos ne on vähän parempia, niin sitten ne on silti aika huonoja vielä vaikkapa jossain asiassa. Ja uskaltaa ottaa sellaisia suurstaroja ja tehdä niille hyvän ympäristön.
se on se, mikä meillä on toiminut reseptinä, ja mä luulen, että siinä on jotain ideaa monelle. Yrittäjyydessä on todella tärkeää, että kantaa sitä visiota, ei ylpeästi, mutta määrätietoisesti, ei sellaisella koppavuudella, että pitää olla nöyrä, mutta määrätietoinen, että hei, tätä voi haastaa, mutta mä tiedän, mitä me ollaan tekemässä. Kokeilla sitä, mitä se ikinä on. On todella tärkeää, että löytää inspiroivia ihmisiä ja ei ole niiden epäinspiroivien ihmisten vaikutuspiirissä. On se sitten suku tukemassa tai jollain voi olla puoliso tai kaveripiiri tai yhdessä samassa firmassa yrittävät henkilöt. Tosi tärkeää pitää huolta siitä, että on se kirkas visio, että ei ole tuolla niin kuin muovipussi tuulen vietävänä, vaan niin kuin pysyy niin kuin majakka paikallaan, hoitaa sen homman. On se ympäröivät tekijät, ihmiset, ei ole riskeeraamassa koko loppuelämän, mitä resursseja olisi, oliko ne terveys tai raha tai joku muu, että pitää niin kuin rajoitetun riskin valitsemalla oikeita rakenteita. Ja sitten pitkämielisyyttä siihen, että tehdään, ymmärretään, että siinä voi joutua tekemään 2 vuotta töitä tai 1,5 vuotta tai 5 vuotta, jonka jälkeen pystyy määrittelemään, että hei, nyt tästä voi kääntää syöttöruuvin ja ottaa rahaa. Joskus se on tosi nopeata, joskus vaatii pitkiä investointeja. Kannattaa olla esimerkiksi osa-aikaisesti vielä töissä ja aloittaa yrittäjyyttä, ja joskus sinne kannattaa hypätä kerralla. Siitä, kun saa oikeat asiat mallilleen ja vielä ymmärtää, yhteiskunta toisinaan tukee joitain yrittämisiä, joskus yhteistyö tukee sitä. Näiden oikeiden juttujen löytäminen ja sen jälkeen lock and load, siitä vaan niin kuin mennään. Se on mun mielestä, näillä ei voi paljon mennä pieleen, kun noja sit on kunnossa. Tai voi aina mennä pieleen, mutta on ne todella hyvät mahdollisuudet, kun noja sit on kunnossa, löytää se oikea slotti sille yritykselle ajassa ja bisneksessä. Todella korkealla riskiprofiililla ja korkealla nousukertoimilla oleva yritys on mahdollista perustaa aivan yhtä hyvin Seinäjoella kuin muuallakin. Täällä erityisesti tämä inspiroiva ympäristö ja tuki mahdollistaa epäreiluja kilpailuetuja positiivisessa mielessä. Täällä on turvallinen ympäristö yrittää. Täällä on supporttaava ympäristö, tarkoitan ihmisiä ja yhteiskuntaa. Jos on mielessä vetää tähtiin koko yritys, Seinäjoella on todella hyvä lähtöpaikka ja tukeva ilmapiiri. Vergen alkuaikoina suurin osa kaikesta oli pelkkää mysteeriä. Oli todella hienoja visioita siitä, että tehdään isoja juttuja. Ja ensimmäisen 1 ja 2 vuoden aikana pystyttiin jotain tekniikkaa todistamaan, että hei, tämä mahtaa toimia. Sähköajoneuvon yleistyminen 2021. Noin. Vuonna 2021 alkoi todistaa meille, että hei, tämä megatrendi, mistä on luettu, näyttää tapahtuvan. Suuria investointeja infrastruktuuriin, autot yleistyy todella nopeasti, sähköautot varsinkin siellä, missä niitä halutaan olevan sähköisiä. Siitä alkoi tällainen, ei niin, että meillä ei puuttunut visiota, vaan sen vision näkeminen todeksi, että hei, todisteiden mukaan näin kyllä tapahtuu. Ja tästä tulee investoijille varmuutta, pystytään osoittamaan investoijille, että hei, tervetuloa mukaan. Se, mitä me ollaan nähty, mahtaa olla totta. Ja siitä päästiin siihen, että lähdettiin investoimaan todella raskaasti, eli reippaasti siihen, että tuotteistetaan tuote kansainvälisille markkinoille, haetaan tämä tyyppihyväksyntä, mikä tuli jo sitten 22 vuonna lopuksi, ja lähdettiin sarjavalmistamaan ajoneuvoja. Meillä kokoonpanotehdas on Virossa, meillä on kauppa Monakossa, meillä on itse asiassa 50 henkilöä jo hommissa Englannissa, meillä on myös toimisto San Franciscossa, meillä on pari tyyppiä hommissa Pohjois-Amerikassa, yksi tekee Etelä-Amerikassa hommia. Meillä on todella isot suunnitelmat olla se yksi globaaleista firmoista, jota Seinäjältä tulee. Mun mielestä
täältä on todella hyvät mahdollisuudet ponnistaa maailmalle ja toivon, että täällä löytyy inspiraatiota ja uskallusta ja tukea monille firmoille, että moni lähtee täältä ja tekee todella menestyviä yrityksiä. Se, että onko yritys kokonaan jonkun ison yrityksen hallussa vai pienyritysten hallussa, onko se yksityinen yritys vai julkinen yritys, sillä on omistamiseen vaikutusta ja todellisuudessa se, mitä me tehdään niille omistajille, jotka saa olla joko iso yritys tai joukko yksityisiä tai vaikka pörssiyritys, niin se, mitä me yrityksenä tehdään, ei sinänsä muutu. Meillä on visio tehdä hyvälaatuisia moottoripyöriä, niillä pidetään hauskaa ja voidaan vaikka käydä töissä. Niillä seuraava sukupolvi, kun katsoo silmiin, että hei, tekö pystyitte muuttamaan sen, että täällä ei ole enää myrkyllistä hengitysilmaa täällä suurkaupungissa. Me voidaan sanoa, että hei, meillä oli pieni osuus siinä. Me voidaan tehdä paremmin. Tämä on se, mitä me voidaan tehdä. Ja se ei muutu sillä, että onko se yritys myyty yhdelle tai toiselle omistajalle. Ja niitä pystyy erottelemaan, kun ajattelee tarpeeksi laajasti sitä, että se omistajuus ja se yrityksen visio tai tarkoitus tai tavoite, ne ei ole itse asiassa sama asia, vaikka ne jossain pienyrityksessä onkin. Ja se on yksi, miten mä näen ton, että omistajuus voi vaihtua, jos se on hyvä bisnes jollekin myydä se, mutta se yritys, mitä mä johdan, niin sen tarkoitus tai visio tai missio ei sinänsä vaihdu omistajuuden mukaan. Suomessa ja Pohjanmaalla on todella paljon potentiaalia huipputuotteille vientiin. Nykyään ulkomailla asuvana näkyy todella räikeästi se parhaus, mikä tulee niistä henkilöistä, jotka pohjoisessa asuu ja erityisesti vielä suomalaisista, ne pohjalaiset. Tunnetaan siitä, että tehdään mitä luvataan, tehdään sellainen tuote, mitä onkin speksissä tai näin, hoidetaan asiat niin kuin on sanottu. Se ei ole ollenkaan itsestäänselvyys maailmalla. Täältä pystyy viemään ei niinkään halpoja tuotteita, mutta arvokkaita tuotteita, missä vaaditaan korkeata laatua ja fiksuja ihmisiä. Suomessa on paljon korkeasti koulutettuja ihmisiä. Meillä on hyvä yhtenäinen kieli niin, että ei ole kaikki aivan hajallaan. Meillä on niin kuin todella paljon sellaisia ihmisiä, mitkä pystyy toimimaan yhteen ja meillä on teknologiaa ja asioita, mitä siihen vaaditaan tällaiseen huipputeknologian tai korkean laadun, mitä se laatu on palvelussa. Niihin asioihin mä näkisin, että on niin kuin todella hyvät mahdollisuudet, kun ymmärretään, että maailmalla on ne kaikki asiakkaat ja Suomesta voi viedä tuotteita niin, että meidän tuotteita arvostetaan ja niitä yrityksiä arvostetaan ja niiden yritysten yleistä arvomaailmaa arvostetaan todella paljon. Tulee todella korkea arvostus, että hei, näähän tekee, mitä nämä lupaa. Nämä todella on sanoja sen mittaisia. Nämä yleensä overdeliver, nämä ylitoimittaa ja alilupaa. Se on hyvin tyypillistä pohjoisille kansoille, että puhutaan vähemmän, tehdään enemmän. Se on todella, niin kuin, se piirre on olemassa tosi paljon. Sitä ollaan saatu me myös, minä itse ja moni meistä todeta. Sitten tullaan tähän, että meillä on pohjoisessa olemassa kansa ja kansat, jotka yleensä ylitoimittaa ja alilupaa. Niistä, kun katsotaan suomalaisia, niin siellä todella merkittävästi eroaa pohjalainen yrittäjyys ja mitä muualla on. Sitä on vaikea selittää, mistä se tulee. Siihen on tosi paljon hyviä indikaattoreita ja hyviä piirteitä, mitä voidaan nähdä, mutta mistä se tulee, on hyvä mysteeri. Eräs ystäväni, joka asuu muualla päin Suomea, kertoi hyvän huomion, kun ajoin eräänä talvena Mersulla pihaan ja kaveri totesi paperitehtaalla töissä, että jos meillä tulisi johtaja tällaisella pihaan, niin kivitettäisiin Mersusta lasit alas ja mentäisiin takaisin hommiin. Oli tällaista niin kuin ajatusta siitä, että miten maailma makaa ja samaan aikaan totesi hänen puolisonsa Pohjanmaalta, että Pohjanmaalla, jos johtajalla on tällainen Mersu, niin me suorastaan inspiroidutaan, että jos toi pystyy tohon, niin ehkä minäkin perustan yrityksen ja menestyn myös. Ja tämä on niin kuin inspiraatiota
positiivista kierrettä siitä, että hei, mikäli toi pystyy laulamaan noin hienosti tai perustaa firman, niin ehkä minäkin voin. Ehkä mä pystyn parempaan tai mä ainakin haluan tehdä itsestäni parhaan versioon. Tämä on niin kuin sitä, mitä mä näen nykyään, kun en asu tällä hetkellä Pohjanmaalla, niin sitä, että hei, toi erottuu todella edukseen. Vergelle Seinäjoki oli todella oivallinen ympäristö aloittaa yritystoimintaa. Täällä sallitaan ja suorastaan toivotaan, että yritys pääsee hyvään kasvuun ja siihen löytyy työkaluja kunnalta tai kaupungilta, ympäristöltä, jopa ympäröivät yritykset inspiroi tähän. Meille tämä oli todella hieno paikka startata globaalia yritystä ja yrityksen koosta riippumatta mä kyllä näen, että täällä on todella hyvä yrittää.